Moi! Mä oon Kasper Taika Oy:stä ja mä toimin täällä rakennusten asiantuntijana sekä yrittäjänä. Valvonnan ja laadunvarmistuksen avulla voidaan varmistaa, että rakennusurakka valmistuessaan täyttää ensinnäkin sen hetkisten rakentamismääräysten vaatimukset sekä sitten tilaajan urakan alussa määrittävät tavoitetasot sekä sitten tietysti suunnitelmat. Eli että kaikki on tehty niin kuin on suunniteltu. Nykyään lähestulkoon kaikenlaisiin urakoihin kannattaa palkata ulkopuolinen taho hoitamaan valvonnan ja laadunvarmistuksen. On hyvin vähän enää sellaisia korjaustoimenpiteitä, jonka voisi jättää pelkästään urakoitsijalle tehtäväksi ilman, että siihen otetaan ulkopuolista valvontaa. Esimerkiksi taloyhtiömaailmassa on paljon tehty tämmöisiä vaikka salaojakorjauksia, jossa ei ole käytetty valvojaa tai suunnittelijaa, niin sitten ollaan huomattu, että niitä ei ole tehty niin kuin se olisi pitänyt tehdä. Eli tämän takia kannattaa aina palkata ulkopuolinen taho. Ja pienissä korjausurakoissa yleensä se kustannus on varsin maltillinen. Meillä Taika Oy:n asiantuntijoilla on lähes 10 vuoden kokemus erilaisten kohteiden valvonnasta ja laadunvarmistuksesta. Ollaan oltu edellisessä elämässä aika lailla etuoikeutettuja, että me ollaan saatu työskennellä Suomen haastavimpien korjaushankkeiden ja Suomen vaativimpien tilaajien kanssa. Ja nyt olisi tarkoitus tuoda sieltä ammennetut opit kaikkien saataville. Me ollaan huomattu se, että valvojan ehkä tärkeimpiä ominaisuuksia tietysti asiantuntijuuden lisäksi on se, että valvojan tulee olla hyvä kommunikoimaan ihmisten kanssa sekä tulla toimeen kaikenlaisten ihmisten kanssa. Vain tällä tavoin valvoja voi päästä sellaiseen suhteeseen hankkeen kaikkien osapuolien kanssa, että varmasti kaikki asiat saadaan laadukkaasti maaliin. Ja tämä on ehdottomasti meillä Taikalla se yksi suurimmista vahvuuksista. Olette sitten kuluttaja, taloyhtiö tai joku julkinen taho ja teillä on korjausurakka alkamassa, niin älkää epäröikö ottaa meihin yhteyttä.